ottelu sitten Helsinkiin, jossa Jokereen 4-1 voiton Ässistä varmistaa Jali Vaasta. Syksyn kometta, 10 tehopisteen Petri Varis kometti ottelussa Filttiin Ässistä. Miksi? No, ehkä tässä oli just se, kun mä sanoin, että yritetään pitää jalat maassa, niin Tihonova katsoi, että mä en antanut tarpeeksi itsestäni, että päätti kokeilla välillä tuo penkin päässä, että jos sieltä löytyisi sitä taistelutahtoa sitten taas lisää. Ja opitko tästä jotain sitten? No ainakin sen, että ei sitä näköjään ole varaa löysäillä yhtään. Että kyllä se on painettava vaan täysin. Onko sinulla minkäänlaisia henkilökohtaisia tavoitteita tässä pistepörssissä? Ei ole. Ainut on, että pyrin pitämään jalat maassa niin pitkään kuin pystyy. Että peli kerrallaan pelaaja. Eikä ne mikään itseasiassa tarkoitus ole pisteet. Että tärkeintä on se on joukkueen voitto aina. Että tietenkin on se kiva, jos niitä tulee, mutta ei niitä pidä lähteä metsästää kumminkaan.